sehän sai se auki. No niin, kärrytähän nyt oikein kunnolla. Joo. Jos pyviä kannataan, niin se on tässä. Ja sillä se... Ake mulla on fresh oil. Pepe is back. Tavit ja Tiina, Ruska kannalla. Reisus vaan on. Joo, tämä on 5 grammaa kreemu. Tää hakee kohta uusi. Vierasemman tämä ja sillä sekö. Äkki muuta on. Ressan. Joo, Rebu sanoo vuonna 78 sanoo tuolettavan. Joo. Oliko kudaa? Kudaa. Saatana. Väiskiä ei maksanut mulle sitä 10 velka. Jaa, tuolla pärisee mun kempille. Ei, mä oon se ovi. Ennen kuin maksaa sen vela. Niin, pitäähän ne velat maksaa. Häh? Että pitäähän ne velat maksaa. Joo, Rapuka maksoi mulle tänään 10. Väiski on mulle 10 velkaa. Joo, pase joo. Jästä otti ja lähti sinne sun tänne ja takas. Tietää, että mihin suuntaan. Tein harmataan aavistustakaan. Vittu, nyt mä en näe yhtään mitään. Tuliko valosokkeus? Ei. Rivitään mun silmä kiinni, saatana mä. Näen mä sun. Nää sinne vaan kykyä kuin puu hevonessa. Hei jaa. Tuommoinen satana törky turpa. Joo, ketkä ne mua kaipaa saat? Tulee Pepestä YouTuben juutsi. Miten hän lienee? Joo, pitää hakea kaljahakua. No niin, näihin kaljahakutunnelmiin.